Joo. Kokeillaan tehdä tämmönen videopätkä, mikä on siis aiheena on RM80 Rossin sähkö. Muistaisin, että ne on semmosia. Kepera on esivalmistellu, että on vähän tehnyt tää on joku Kiinan Rossin vanha pohjalevy, mikä on ollut Suitsan sähköille. Vähän kokeilin jo tehdä kuppokanta ruuville paikkaa. Täällä on nyt noin muutama tekemättä, mutta se ei ole niinku se oleellinen asia. Sitten mulla on täällä työkaluja siihen. Mä oon täällä sekasin, enkä ole edes kattonut sen enempää. Holkkeja, näkyisiköhän tuolta. Oon tehnyt holkit, tää on näköjään toi valmisholkki. Mutta noista saattaa noista parista muusta puuttua vähän jenkaa. Tehdään tämmönen pikainen video, mä teen upotukset tähän. Sitten mä katson, että saa holkeista jengat läpi. Ja sovitetaan ne tänne sähkö- ja suitsan koneeseen. Katsotaan, kuinka se onnistuu tää video. Video, että en tiedä julkaisenko tätä videoa sen enempää, että Rokit soi ja olisiko maanantai päivä. Ja katsotaan uppoako toi ruuhi tänne, tää on tämmönen erilainen video, mitä tulee normaalisti tehtyä, mutta näkee vähän, että mitä mä touhuan tässä. Näyttää sitä uppos tonne. Elikkä näissä on jengat näille uppokantaruuveille. Ja tarkoitus on vetää tää kierteellä tonne paikalleen. Sitten tulee tonne korokeholkki tonne paikalleen. Voisi oikeastaan kokeilla. Tästä voi olla, että tulee lisää videoa sitten Suzukin moottorin käyttäytymisestä. Joo, toi uppos tonne ainakin syvemmälle kuin toi pinta on. Niin Suzukin moottorin käyttäytymisestä, kun sinne vaihdetaan noi normisähköjen tiloille sähkö. Ja nopeimmat tietysti voisi kommentoida, että kun on vähän musiikkia mukana, Halloweenia tuolla soi, 80-luvun sukkahousu heviää, että onko mukavampaa kuunnella musiikkia, vai jätetäänkö mainoksia pois. Tietenkin se vähentää tätä meikäläisen tekemistä, että jolle ei ole ollenkaan mainoksia, mutta ei oo sinänsä niin tarkkaa. Vedetään toikin vielä kireelle tonne. Noin. Nyt siellä on... Hetkinen, näkyisköhän se tosta? Siinä on ruuvin kannat. Sitten vedetään tommonen korokeholkki tonne, että saadaan noi sähköt tarpeeksi korkealle. Mä voisin jättää tohon. Tehdään missä helkkarissa se on tuolla noin pari muuta niin. En huomannut sanoa ollenkaan, että toivottavasti toi näkyy, on tämmönen terä, millä upotetaan nuo uppokantaruupit. Keräilin tuohon eri kokoisia ruuveja, näin nyt on 5 millin ruuveja ja siinä on sellainen mahdollisuus, että jos ei tää tuu toimimaan, niin mä vaihdan 6 millin ruuvit sinne. Ja niin, tossa onkin toi seuraava onkin toi, minkä mä oon jo aikaisemmin tehnyt tuolla uppokantaruuville.
keräilin tosiaan noita ruupeja tohon vähän sen valmiiksi. Ja jollei nää olisi ollut ok ruupeja, niin mä olisin laittanut 5-6 millin ruupeihin. Ja tää ei ole siis mikään muuta kuin että semmonen video, että näkee, että näitä voi tehdä. Ei se mitään ihmeellistä ole, että aivan kaikki, jotka vaan nikkaroitteen jotain, niin on jotain vinkkiä siihen tekemiseen. Okei, näistä tarvii vähän pyöräyttää pärsä pois, että saadaan helpommin toi menee paikalleensa. Tuolla ei ole jenka läpi, se joutuu tekemään. Eikä tossa ole jenka läpi. Mutta oikeastaan niistä voitais pienet siivut vetää tosta, että saadaan noin. Mulla on täällä tämmönen pussi yleisimpiä käytettyjä 5, 6, 8 milliset. Taisi olla 4 millinen joku. Tuossa on 4 millinen kierrepakka. Tai ei kierrepakka, vaan kierretappi. Elikkä tää on porakoneella käytettäviä konetappeja. Täällä on toi jenka on, tai jenka vaan siis toi lastun poisto on kierteellinen, se poistuu kierre tai se lastu poistuu konetta vasten, kun suora leikkuusessa, niin se painaa edellä mennessänsä ton lastu. Nyt täytyy toivoa vaan, että noin näkyy videolla, mitä mä näytin. Oho. Niin pieni tämä meikäläisen ruupipenkki, että meinas jäädä vähän leuka jumiin. Elikkä täällä on nyt alkukierre, kun mä en tehnyt sen takia loppuun, että kun oli vähän kiire tossa. Ja noin, se lähti alkukierteelle. Täytyy vähän muuttaa tekniikkaa ja pitää pikkasen kireemmälle. Sitten otetaan voiteluaine, kun voiteluaine. Koska tää mitään voiteluainetta on. Väärä purssi tuli. No, VD40 on nyt tähän hätään hyvä, kun se löytyy ensimmäisenä tosta hyllystä. Kaikki mikä toimii voiteluaineena, noin nyt rupes leikkaa. Niin kaikki voiteluaineet on ihan ok, mitä vaan löytyy, kun tekee lenkoja. Näköjään kaksi mikkiä ei ollut mennyt läpi asti, noi kierteet, mitä mä tein alkukierteitä. Ja jos ei ole alkukierteitä, niin tekee varovasti alun, että saa sen tehtyä. No niin, ja kukin loppuu. Kato, perskeläs. Saatiin loppuun asti. Noin. Toi konekierteen teko on ihan näppärää hommaa. Noin. Niin. Täältä jää vaan pieni pätkä jenkaa, mihinkä ruuvataan nää. Ja huomioitava, että uppokantaruuvit uppoo tonne jonkin verran syvemmälle. Otetaas jonkinnäköiset tungit siihen. Pieni hetki. Ai.
aika hyvät. Tää nyt on tämmönen demo tästä tekemisestä, että mä teen vähän eri lailla kuin moni muu. Ja nää tapit periaatteessa on sorvattu lähes samaan mittaan. Sitten tää pitäis sopia tänne sähköpaikalle, jollei näy videosta, niin mä tarkastan kamerasta vielä, että kuinka paljon mä oon kuvaamassa perseelleen. Oikeastaan me voitais yrittää siirtää toi kamera. Jaa, saisinkohan mä ton pöntön käännettyä tosta sillain. Tai joku naulalaatikko tai joku, siinä on hyvä pitää moottoria, tekee mitä lystää, niin on melko hyvä systeemi. Noin, elikkä mä joudun varmaan hakemaan vähän avaimia tuossa välillä. Jollen väärin muista, että onko mulla tuossa avaimet niinku ihan hanskallaansa. Niin. Mut tää nyt on tämmönen puoli hassu video. Kattos perhana, musiikit. Pyöräis täältä toilta puhelimelta. Kiproftos 7K1-levy. Löytäisinköhän mä sen kakkoslevyn tuolta, noin. No en mä oikeastaan tarvitse, mä voin lyödä sen uudestaan soimaan, kun ette ole kuullut koko levyä. Soi tosta ihan hyvin. No. Ai että. Pyöräis vähän volaa tonne noin, kun tässä ei ole tai tarvetta kuulla, mitä höpöttää. Saa nähdä, onko noi pultit liian pitkät tässä. En oo mitannut niitä ollenkaan, että se vois sanoa, että on niin kuin lähes live-materiaalia. Vois joskus pitääkin semmosen live-tilaisuuden, jos mulla olisi joku kaveri, joka olisi kattomassa noita kommentteja siellä. Niin joku yksin näitä tekee ja niin vähän keljuttaakin yksin touhuilla, ettei oo ketään niin tossa mukana touhuissa. Niin. Niin. Jos olisi tästä nurkelta joku niin sanotusti naapuri, jota viittisi touhuta näitten kanssa. Täällä on muuten johdon poikki. Tää tarvii jossain vaiheessa korjata, mutta ei se mitään, kun saadaan tää mekaaninen asennus paikallensa, niin tarvii toi sähkötiedä tästä korjata, että laittaa noita sähköjohdot tämän päivän johtoihin, eikä mitään 80-luvun johtoihin, mitä tää sähkötiedä ilmeisesti on. Ja oikeastaan noin kultit pitää vetää vähän löysälle. Sitten haetaan, kun täällä on pulteissa väljää. Ja kun vauhtipyörä pistetään tonne, että vauhtipyörä ei ota kiinni ylös, ei alas eikä päätyihin, niin aamulla siellä on jostain kaljatölkistä tai jostain reipullosta leikattu. Ei kun tuolla ne on. Kaksi tämmöstä palaa, mitkä voidaan heittää tänne paikalleen.
niin se keskittää ton vauhtipyörän. Jaa, mutta toi on niin ryönäinen, että pistää sinä nyt päällekkäin ja vauhtipyörä tänne sisään. Puristellaan sen verran kasaan, että saadaan keskitettyä. Ei saa. Saadaan keskitettyä se näin päin kohdalleen tänne. No, ainakin yksi törki menee tuonne paikalleen. Ai niin. No, tää on demopätkä, niin meidän ei tarvitse tuota ajoitusta vielä katsoa. Ajoitus katsotaan myöhäisemmin. Tonne. Painetaan vähän paikalleen. Onhan se tota... Täällä on iso välys ja täällä ei ole yhtään välystä. Tarvii siis yrittää saada tota... Me ollaan aikaisemmin merkattu noin puutireet tänne pohjalevyyn, mutta katsotaan nyt, osummeko pohjalevyyn. Se on tietää, että tämä kyseinen moottori ei pyörikö siihen kampikammiossa jotain paskaa, mutta kerron kohta lisää. Sitten otetaan noin pois. Elikkä tota, nyt se on niin kuin näin päin tää paikallaan ja näin päin tuli nää. Sitten siihen pitäisi laittaa mutteri paikalleen, sitten sitä pystyisi testaamaan. Mutta kun tää kone on jyrähtänyt kiinni, ei voi testata. Ilmeisesti tästä sähköstä tulee lähiaikoina video, kun vaihdetaan normisähköjen tilalle pienempi vauhtipyörä. Niin, se olisi se tarkoitus. Ei mitään, palataan. Morjens!